Moi! Tällä kertaa mä haluan palvella teitä soittamalla ja laulamalla. Ja katsotaan, mitä Jumala johtaa, että jos tulee jotakin vaikka profetaalista sanaa tai laulua tai jotakin, niin koetelkaa tietenkin kaikki. Ja mä en tiedä yhtään, kuinka tähän menee aikaa, mutta mä nyt menen tässä näin, miten Jumala johtaa. Ja jos haluatte, niin voitte vaikka samaan aikaan itse, miten itse vaan koette, että teillä on hyvä olla, niin vaikka ylistää tai rukoilla tai olla Jumalan edessä, että ollaan Jumalan läsnäolossa kaikki tässä niin kuin yhdessä. Thank you.
Katso, minä luon uutta. Ettekö sitä huomaa? Nyt se puhkeaa taimelle. Thank you.
Olkaa siunattu Jeesuksen nimessä. Antakaa Pyhän Hengen hoitaa teitä ja jatkaa sitä hoitamista. Jumala voi tyydyttää meidän sielun ihan kokonaan. Hyvää joulun aikaa kaikille.